Let's go! Nyt me rakennetaan mun pelaajakortti ja siis niinku säbässä, jos olisi samanlainen peli säbästä kuin NR on. Mulla oli tähän videoon yksi idea, minkä mä olisin halunnut toteuttaa, mutta mä säästän sen tässä kohtaa, koska sitä Floorball League-videopeliä kehitetään taas ja siitä on tulossa uusia versioita, niin mä ehkä toteutan tällaisen sitten jatkossa myös siinä pelissä. Mutta tosiaan tänään rakennetaan mun NS-buildi tähän peliin. Silleen niin kuin se olisi säbässä. Ja nyt sitten ne, jotka on pelannut mua vastaan tai pelaa samassa jengissä tai on pelannut samassa jengissä tai kattonut kun mä pelaan, niin saa rohkeasti oikeasti sitten kertoa vaikka kommenteissa, että mitkä näistä meni niinku ihan vihkoon. Ja on lupa palauttaa maan pinnalle, jos jonkun statsin mä ränkkään itselleni ihan liian korkealle. Ei ole niin vakavaa. Ihan niinku mielenkiinnostavaa. Olisi niinku hauska kyllä tietää, jos olisi niinku muita näkemyksiä. Meidän asteikko menee tänään suurin piirtein näin. Koska mä pelaan Suomi-sarjaa, niin me ankkuroidaan sellainen Suomi-sarjan perustaso, että se on 80. Jos mä laitan itselleni jonkun statsin, että se on 80, niin se tarkoittaa, että se on sitten niinku aika keskiverto Suomi-sarjatasolle. 85 alkaa olla semmoinen divari niinku keskitason pelaaja. Eli 85 alkaa olla silleen Suomi-sarjan mittapuulla jo silleen aika hyvä statsi. 90 alkaa sitten olemaan niinku liigatasoa ja sitten kaikki 95 ylöspäin sitten alkaa olemaan jo sellaista niinku maailmanluokkaa siinä osa-alueessa. Mä koitan tässä sitten aina sitä mukaan, kun mennään näitä statseja läpi, niin myös selittää, että mitä se statsi niinku tarkoittaa, koska osa näistä ei ole niinku ihan selkeitä. Ja mä ränkkään nämä puhtaasti sen perusteella, että mitä nämä statsit tekee NRissä. Eiköhän tähän on nyt ihan tarpeeksi höpisty tähän alkuun. Ja lähdetään liikkeelle saman tien tästä player classista. Ja mun mielestä tähän on 3 ihan hyvää vaihtoehtoa. Ensinnäkin, mitä me ei valita, Dangleri. Joku voisi ehkä mun niinku player classiksi luokitella Danglerin. Mä väistän tästä, niin voitte lukea tonne, että mitä tää Dangleri tarkoittaa pelin mukaan, niin kyllä toi niinku jonkin verran kuvaa mua pelaajana, mutta ei ehkä ihan täydellisesti. Mutta nämä 2 muuta vaihtoehtoa on mun mielestä niinku tosi osuvat. Eli two-way forward. Mä tietyllä tapaa jopa mielen itteni enemmän tämän tyyliseksi pelaajaksi. Mä nyt koitan väistellä, että pystytte lukemaan. Mun mielestä tää on oikeasti jo aika lähellä, mutta mä silti joudun valitsemaan itselleni Playmakerin. Ja tää johtuu enimmäkseen siitä, että Playmakerin statsit on niinku valmiiksi paljon lähempänä sitä, mitä mun statsit oikeasti tulee olemaan. Ja lisäksi two-way forwardia ei pysty tehdä niin kevyeksi kuin Playmakeri. Joo, Playmakerikään ei pysty tehdä tämän kevyemmäksi, eli 160, tää on kiloissa 72,5 kiloa. Eilen tsekkasin, niin mä itse painan 67 kilogrammaa. Nyt sit ihan rauhassa kommenteissa sen kanssa. Mut pituuden tälle saa ihan oikein, eli 180 senttiä pitkä ja se on 5'11 ja 160 pounds, nyt vaikka ihan noin painava en oikeasti edes ole. X-faktorit mä otan tässä kohtaa ihan tyhjäksi. Selitän sit sitä mukaan, kun johonkin statsiin liittyvä ability lisätään. Niitä tulee kyllä tohon 3. Hyökätään nyt saman tien tästä ekan kategorian kimppuun. Ja ekat 2 statsia onkin tässä rannarin ja lämärin tarkkuus. Toi lämäri nyt on vähän semmonen, että enhän mä nyt realistisesti ihan kauheasti in-gameissa niin sanotusti sitä käytä. Mutta nämä menee kyllä varmaan aika niinku käsi kädessä omalla kohdallani. Mä sanoisin, että vetäminen ei ole todellakaan mikään niinku vahvuus itsellä. Ja niin kuin mä määrittelin tuossa alkuun, niin 80 on semmoinen Suomi-sarjan keskitaso. Ja mun mielestä tää on ihan realistinen itselle. Että aika semmoinen average veto, mitä tuolla Suomi-sarjassa on. Että ei mikään hyvä, mutta ei nyt mikään super huonokaan. Plus mä lisään itselleni backhand buildin. Eli tää specialist ei kuitenkaan all-star tai elite, mutta tää keltainen. Rystyvedot lähtee vähän paremmin. Et vedot overall ei ole niinku mitään erityisiä, mutta rystylläkin pystyy ampumaan silleen ihan ok. Mun mielestä tää on niinku ihan reilu näille statseille. Sitten 3. statsi, eli nopeus. Ja mä oon ollut niinku junnuna oikeasti jopa aika hidas, mutta viime kesänä tätä on kyllä niinku oikeasti reenattu. Et nykyään mä oon jopa niinku silleen nopeustesteissä, mitä meillä oli tuossa ennen kautta, niin oli jopa niinku aika lähellä joukkojen kärkipäätä. Et sanoisin, että tää on jopa niinku ihan hyvä nykyään, mutta in-gameissa mun nopeus ei ole siltikään mikään erityinen. Mä
laitan sen tuohon 87. Se voisi olla mun mielestä aika reilu. Seuraavaksi tasapaino. Ja tää on vähän vaikea, koska tämän tyylisiä statseja tulee myös myöhemmin. Mä selitän tätä valintaa vähän myöhemmin, koska jotkut saattaa miettiä, että tämä 81 on jopa ehkä vähän korkea tähän statsiin, mutta mä selitän myöhemmin, miksi tämä on 81. Sitten agility, eli ketteryys. Säväpelaajat varmaan tietää sen testin, mistä testataan ketteryyttä. Se 8, mikä juostaa. Mulla on tästä siis sellainen story, että siitä ei ole edes niin kauan. On siis siitä varmaan niinku, siis selkeästi yli 5 vuotta, mutta niinku, ei edes niin kauan sitten. Mä en päässyt sitä testiin alle 8 sekuntiin, mikä oli siis ihan käsittämättömän huono tulos. Mutta tätä kautta ennen testeissä mä juoksin sen johonkin 6,5 tai 6,6 tai jotain tällaista. Mä en nyt muista ihan tarkalleen, mutta se on niinku oikeasti jo aika hyvä. Niin mä sanoisin, että tämänkin voi laittaa tuohon 87. Sitten siirrytäänkin seuraavaan kategoriaan. Ja tässä jälleen noi vetostatsit tulee ekana, eli rannari ja lämärin voima. Tässä kohtaa mä kyllä en voi antaa näille samaa reitingiä. Mä luulen, että tämä rannarin voima menee aika lailla tuohon samoihin kuin noi muut vetostatsit. Että niinku 80 paikkeelle. Ehkä itse asiassa jopa vähän alle. Mä sanoisin, että tää ei ole mikään niinku kauhean hyvä mulla. Että niinku, ei se nyt varsinaisesti ole mikään super iso heikkouskaan, mutta joku 7-8. Ei mun niinku rannari ole mikään maailman painavin. Tää on nyt vähän ehkä tyhmä niinku ränkätä, koska en mä nyt niinku oikeesti pelissä melkein ikinä lämää. Mut niinku jos mä saisin asetella, sais tiettekö tutkaa lämäri tuloksen perusteella ränkätä, niin sit tää olisi oikeesti aika kova. Mut mä kyllä heitän tän johonkin niinku tohon puoleen väliin silleen, että 85, että niinku periaatteessa pystyn vetämään kovaa, mut kun sitä ei tule käytettyä, niin en mä sitä voi niin kuin laittaa ton korkeammalle mitenkään. Acceleration seuraavaksi, eli kiihtyvyys. Ja mä luulen, että tää on ihan reilu laittaa vaan tohon 87, missä mulla on noin nopeus ja ketteryyskin. Menee aika käsi kädessä niiden kanssa mun mielestä. Ei ole mun mielestä mitään niin kuin selkeää vahvuutta omassa niin kuin juoksussa, että olisi niin kuin tosi räjähtävä lähtö tai se huippunopeus olisi sitten parempi. Et mun mielestä noi on aika silleen tasaiset mulla. Sitten puck control, eli no säbässä se on sitten niinku pallonhallinta. Ja mä luulen, että moni varmaan niinku aattelisi, että kaikki tommonen niinku pallon käsittely, kaikki tollaiset käsiin liittyvät statsit olisi mulla niinku parhaita. Mutta mä oon sitä mieltä, että ton tyylisistä statseista tää on mulla itse asiassa kaikista huonoin. On se silti siis ihan hyvä, mutta niinku joku 85. Ehkä 86. 85, 86. Laitetaan vaikka 86. Kyllä se on kuitenkin niinku ihan hyvä, mutta ei mikään erityinen mun mielestä. Sitten viimeisenä tässä kategoriassa kunto. Tätä nyt ei varmaan ihan kauheasti ja sen enempää tarvitse selittää kuin se, että piip-testissä menee se yli 15 minuuttia. Tuossa kesällä tuli myös suoritettua se 10 kilsaa 40 minuuttiin. Niin kyllä mä sanon, että silleen säpäpelaajista en mä usko edes, että niinku mä veikkaan, että maajoukkuepelaajistakaan kovin moni ei niinku pääse tohon. Että niinku kunnosta se ei kyllä omalla kohdalla jää kiinni se. Jopa toi 97, se on nyt maksimi, mihin tän saa. Se on mun mielestä aika realistinen. Sitten seuraava kategoria liikkeelle ja syöttäminen ensimmäisenä tässä. Ja niin kuin mä äsken puhuin ton puck controlin kohdalla, että noin niinku käsiin liittyvät statsit, se ei ole ehkä mulla se paras. Niin syöttäminen on mun mielestä niistä statseista sit niinku se toisiksi huonoin itse asiassa. Mutta on kuitenkin jo silleen selkeästi mulla niinku vahvuuksia. Niin mä laittasin 88 ja lisäksi mä laittasin tape to tapein ja sinisenä. Ja toi tape to tapehän siis antaa niinku NRissä pelaajille mahdollisuuden heittää niinku normisyöttöjä esimerkiksi silleen lättynä, silleen justiin vastustajan lavan yli. Niin mun mielestä tämä matchaa niinku meikäläiseen säpäkentällä ihan täydellisesti. Että ei mun niinku tekninen syöttötaito ole mikään erityisen hyvä, mutta
mä osaan kyllä niinku heittää sen pikku lätyn silloin, kun se tarvitaan, niin tää on mun mielestä aika reilu. Et sininen tape to tape 88 passing, toi on mun mielestä aika hyvä. Sitten seuraavana on offensive awareness, hyökkäyspään tietoisuus. Ja mitä tää nyt siis oikeastaan edes tarkoittaa, niin tää on tavallaan niinku se, että miten sä sijoitut, mikä sun rintamasuunta on hyökkäysalueella, miten valmis sä oot niinku siihen, että sulle syötetään ton tyylisiä juttuja. Vaikka mä oon niinku yleisesti hyvä esimerkiksi niinku sijoittumaan suht oikein kentällä, niin tää ei ole mun mielestä mulla kuitenkaan mikään semmonen super niinku hyvä ominaisuus. Että toi 85 on ehkä jopa vähän liikaa. Et mä otan siitä vielä yhden alaspäin. Et 84, ihan hyvä statsi, mutta ei mikään niinku superhyvä kuitenkaan. Sitten bodycheckingin voi laittaa saman tien niin alas, kun se vaan saa. 69 asti joo, seems about right. Mä selitän sitä vähän tuossa seuraavan kategorian kohdalla vielä enemmän, että minkä takia bodychecking on noin alhaalla. Mutta sen sijaan stick checking, niin tää on mun mielestä kyllä selkeästi vahvuus itsellä. Et kyllä silloin, kun niinku se paikka tulee, niin kyllä sillä nälkäisellä mailalla ollaan riistämässä. Mä heittäisin tänne ehkä niinku tohon 87. Mun mielestä se on ihan niinku reilu paikka. Sitten viimeisenä tästä kategoriasta defensive awareness, eli puolustuspään tietoisuus. Ja mitä tää tekee, niin NRissä tää käytännössä vaikuttaa siihen, kuinka hyvin sun pelaaja katkoo syöttöjä. Ja jos me mennään tolla perusteella, niin tää on kyllä niinku vielä selkeästi isompi vahvuus itsellä kuin toi stick checkingi. Ja mä teen tämän kohdalla saman jutun, kun mä teen ton passingin kohdalla. Eli se baseline, tavallaan se sijoittuminen ja tollanen 88. Ja sit vielä siihen kaupan päälle me laitetaan sinisenä quick pick, mikä siis auttaa syötön katkoissa. Sitten seuraavaan kategoriaan, ja nyt on kyllä sairas putki päällä, nimittäin hand eye. Tää on muistaakseni joku reaktiotaidot suomennettuna tässä pelissä. Ja mitä tää tekee, niin vaikuttaa käytännössä ohjureihin NRissä, mutta tää nyt lasketaan silleen, että periaatteessa kaikkiin niinku ilmassa oleviin palloihin tommosia osuminen, niin se on kyllä niinku itsellä, se on tosi kovalla tasolla. Et kyllä mä sanoisin, että se menee yli 90 sinne niinku ihan oikeasti silleen liigatasolle, mutta ei ehkä ihan sinne maailmanluokan tasolle. Mä sanoisin, että 93 silleen realistisesti oikeasti voi olla jopa niinku ihan reilu. Musta tuntuu, että mä olin kyllä vielä parempi tossa joskus niinku junnumpana. Siis musta tuntui jossain vaiheessa, että mä asun niinku ihan jokaiseen palloon ilmasta. Ja kyllä mä niihin edelleenkin osun, mutta ei ole ihan sitä 95 plussa tasoa kuitenkaan. Sitten strength. Ja nyt mä vähän niinku selitän sen, että minkä takia body checking meni nollaan, mutta sit tää menee itse asiassa 81. Mä otan itse todella harvoin kontaktia pelissä, mutta nykyään mä oon ainakin omasta mielestäni oppinut pelaamaan ihan ok, siis niinku tilanteita, että vastustaja ottaa sen kontaktin. Ja tavallaan samasta syystä mulla on myös toi balance 81 ja sit strength 81. Että tavallaan vaikka se kamppailupelaaminen onkin selkeästi niinku heikkous omassa pelaamisessa, niin se ei tavallaan kaadu siihen, että mä itse keräilisin, tiettäkö, joka tilanteessa kamoi kentän pinnasta, vaikka mä nyt en ole itse se pelaaja, joka heittelee niitä vastustajia myöskään sinne kentän pintaan. Mun mielestä tää voi ihan hyvin olla tossa. Sitten seuraavaksi durability, eli kestävyys. Ja nyt on sitten niinku tavallaan se, että tässä on nyt tavallaan kaksi juttua. Kun kuulee sanan kestävyys, niin sen usein niinku linkittää tuohon kuntoon, mikä me laitettiin ihan tappiin asti. Mutta itse asiassa tässä pelissä se vaikuttaa ainoastaan loukkaantumisiin. Eli jos sulla on matala durability, sä loukkaannut useammin. Ja tässä tulee vähän semmoinen kaksipiippunen juttu. Nimittäin mä en muista, että mä olisin tyyliin ikinä ainakaan mitenkään vakavasti loukkaantunut pelissä. Et mä en muista esimerkiksi viimeistä kertaa, kun mä oon joutunut silleen lopettaa pelin kesken jonkun loukkaantumisen takia. Oli ehkä joku matsi viime kaudella. Ehkä. En ole ihan varma. Mutta sitten toisaalta 3,5 vuotta sitten mulla meni alaselkä. Tuli alaselän rasitusmurtuma. Ja se murtuma itsessään ei ole siis koskaan luutunut. Elikkä esimerkiksi nykyäänkin mä joudun jonkin verran skippailemaan lajitreenejä, koska niinku salibändyn pelaaminen saattaa välillä olla vähän myrkkyä tolle mun selälle. Mutta niinku sit kun mä pelaan, niin mä en loukkaannut melkein kyllä ikinä. No ei itse asiassa, nyt mä muistan yhden. Meni viime keväällä,
niinku kauden päättymisen jälkeen takareisi revähti treeneissä. Et laitetaan nyt me laitetaan durability minimiin. Tää nyt on vähän silleen tyhmä, koska mä en kyllä niinku loukkaannut niinku pelissä melkein ikinä. Et niinku tietyllä tapaa tämän voisi laittaa niinku maksimiin, mutta me nyt laitetaan se minimiin. Ei tuolla statsilla nyt ole niin väliä, koska seuraavaksi me laitetaan shot blockingia kuitenkin vähän enemmän kuin 76, koska mun mielestä mä blokkaan kuitenkin vetoja ihan hyvin. Niin mä laitan sen 80. Kattokaa, mä en pysty, tiedättekö, laittaa enempää tähän niinku statseja tähän kategoriaan. Niin tämän takia meidän nyt piti uhrata toi durability statsi, mutta senkin pitäisi olla oikeasti varmaan aika korkealla. Mä en nyt tiedä, miten ton nyt niinku ränkkää tässä mun tilanteessa, mutta mennään nyt olla. Ja sitten mennään viimeiseen kategoriaan ja ai että, Deking. Multahan löytyy siis kaikki NR-kikat siitä kuuluisasta kikkakiisselikirjasta, joten kyllähän me tää nyt heitetään. Mitä? Miksi Simba laittaa mulle jotain friend requesteja tähän aikaan? Nyt meni kyllä vähän pakkasekaisin, mutta joo, kyllä Dekingi niinku pitää olla korkealla. Mä en ehkä nostaisi sitä ihan yhtä korkealle kuin missä toi mun hand eye on tuolla 93. Mutta mä pystyn mun mielestä jättää sen tuohon 92. Ja koska mä tarviin noita pisteitä, niin heitetään jo tässä kohtaa fighting skillit niin miinukselle kuin vaan mahdollista. Vaikka mähän on siis tunnettu tappelija tuolla sählypiireissä. No ei vaan. Onneksi säbästappelut ei ole minkäänlainen juttu, koska siinä mulle ei ihan kauheasti olisi joukkueelle annettavaa. Seuraavaksi nyt liikutaan vaarallisilla vesillä, koska nyt mä saan kyllä kuulla asiasta, jos mä laitan tämän liian korkealle. Ei, mutta mun mielestä mä oon ihan hyvä aloittaa. Meidän siis jengissä on tosi hyvät aloittajat Suomi-sarjatasolle, niin vaikka munkin jengistä löytyy silleen mua parempia aloittajia, niin mun mielestä toi 85 ei se ole niinku mitenkään super niinku epäreilu statsi laittaa tähän. Et 85, kyllä mä väitän, että mä pystyisin divarissakin voittaa puolet aloituksesta. Ja sitten viimeinen statsi, discipline, eli kurinalaisuus. Ja tämän mä pystyn hyvällä omalla tunnolla, paitsi että meillä loppuu noin pisteet kesken. Tää on nyt vähän paha. Koska tämän mä pystyisin kyllä laittaa ihan hyvällä omalla tunnolla niin tappiin asti. 92. Mä nyt jätän tän tähän screeniin, jotta me saadaan toi discipline tuohon 92. Itse asiassa discipline, mä väitän, että mulla tää statsi pitäisi olla 99. Kirjaimellisesti 99. Tai ei ehkä ihan 99, mutta 97 tai 98 helposti. Kurinalaisuus siis tässä niin kuin NRissä vaikuttaa pelkästään jäähyihin, että kuinka todennäköisesti sä saat jäähyn. Ja mä laskin tämän tulospalvelusta, niin mulla on viimeiseen 116 pelattuun otteluun 1 jäähy, ja sekin oli tuomarivirhe. Se tuli kädellä pelaamisesta 2 minuuttia, ja mä en koskenut kädellä palloon siinä tilanteessa. Täysin tuomarivirhe, 2 minuutin jäähy, eli oikeasti 116 peliä pitäisi olla nyt ilman jäähyjä. Toki jotain, tiedättekö, mailarikkeitä nyt tulee itselläkin, että ei se nyt niin ole, että mä ikinä rikkois, mutta todella harvoin niin kuin mitään jäähyn arvosta varsinkaan. Ja kyllä mä niin kuin mun mielestä kaikilla muillakin tavoilla niin kuin ansaitsen niin kuin korkean statsin tuohon kurialaisuuteen. En mä nyt niin kuin ihan liikaa höntyile kentällä niin sanotusti. Mutta antaa nyt olla tuossa toi 92, kun sitä ei pysty korkeammalle laittaa. Niin tässä on nyt niin kuin sit mun lopullinen pelaajabuildi. Lasketaan vielä tähän loppuun niin kuin keskiarvot erityyppisistä jutuista. Niin tässä olisi mun lopullinen pelaajakortti. Mitä olette mieltä? Ja tosiaan saa kyllä antaa niinku palautetta, jos nämä meni nyt niinku ihan pieleen.